Terve, Heppäsen Traumas täällä näin. Ota, mä otan kännykän taskuun. Terve, Heppäsen Traumas täällä näin. Papanomali paita päällä, reagoimassa taas musiikkiin. Ja näin. Joo. Elikkä Mikumi Nadilta on tullut Taki Challenge biisi. Ja mä tykkään Mikumi Nadista. Ja te katsoitte monta kertaa sen Kotsien Taki Challenge videon, joten... Here we go again. Taas Taki Challengein video, mutta tällä kertaa Mikumi Nadin vetämänä. Eli sama biitti ja eri sanat ja eri esittäjä. Let's go. En mä ehkä noin kova lihan laita. Noin. Miksen mä teen uutta musata, kaikki vajan kuta juuri. Totta voin istua vaan himassa tekemät mitä ja silti on parempi kuin suurin osa. Oot elävinä sailai fiimo on kännissä himassa korvis laput. Saat korkealla vasta silloin kun Pietari päästää portista tasut. Vaikka asias niin hyvin meniskii, sä et silti oo legittiisä. Ja korilla sette on mitä vielä niille sukoirilles mennessä speedigreen. Mäkään jaksa pelata lyö pelit kirrevi huumori sä peli leviksi. Vein pelistäs vuosia sit pari pala tänä päivänäkin vielä etit niit. Sul oli sun bagit esil kun näytti mun omat niin hävis nekin. Mun evät on tiukka kun käsi desi, sulla on jokin se evät ne käsi levis. Mäkin pidän mun keittiön kuumana, mulla henkartannut sulla sun puuma. Ja miskelat krevisikaa jotain uutta ja lopulta hotkin teijät ootte suupalaa. Eli mäkki safka tutistuu pöytäni kahden kaverin kaa. Ja mä pohdin kenenköhän ruokia ootteen tilannut lasten ateriaa. Jos tarjoo diiliä ehkä lafka tuskin sainaan kun emme jaksa. Silti ne itkee ilman muosken ja palasina niinku meikä selkäranka. Sua salepata karmalla taa ette kovempaa paskaa paskallakaan. Ei kahta sanaa mä oon mahtava vaan sä et löydä tänne asti vittu kartallakaan. Miku toi on liian easy aatavustriimi. Voitte koittaa kyltän jälkeen saada mut kiikkiin. Meidän pitää vetää ne liikuvat taakkeet. Biisilles kuuntelu tänään ei tuu ja sä kelaat sun elämä sun vitu epäreiluu. Persen reiki oli ennen meitkii mut pointtina se missä kenenkin enää heiluu. Mun jutut on parasta kamaa ne sanoo mut en tarvi keltää kivii. Teen duunia rahasta vaan täl pelleen lyllen on tehnyt tilit. Et ylsyte tänki sori mun ei ollut tarkoitus pilata kenenkään gamei. Tää on vaan niin helppo ja hauskaa mut sä koet sitä kun katot sun peili. Ne on pyytänyt fiitille usein sori ei kiinnosta lukea meiliitä. Tehän sitä fiittiä muutenkaan vittu mä kokkaan kuumaa sä voitelet leipii. Mä oon niinku Aladdin en tarvi sun koru ja ranne kelloi. Sit varastinkin palat sinne simsalabim nyt elän herroiksi. Ei olemassa vielä mitä sellaista litkuu, mitä pari perällä en jois. Elämän tavat on holtitonta, mitä muuta ne ois, kun mä elän pellois. Tää on lentokone, enkä toivota tervetulleeks matkustajii. Ja ne, jotka suostun ottaa kyytiin, pitää mun taskustakii. Koulus ei läksyt, vaan räpit vihkoa, siihenkin paskaa tottureksit. Okei, nyt mult lopputekstit, laita tähän vaik lopputekstit, jau. Oi, oi. Kyllä. Joo. Hyvä oli. Perus Mikumi Nadi, eli nopeata ja selvää räppiä. Niin mä oon kuunnellut Jöyskyn oman ja sitten Mikumi Nadin ja Nuutin ja Kosien Taki Challengeit. Ja mun mielestä oikeasti paras tähän asti on ollut tämä Mikumi Nadin. Kun se siinä vedettiin ihan sairaan nopeata. Oli toi Kosienkin hyvä. Ja no en mä tiedä, Jöyski ja Nuutin oli ihan ok. Joo. Kyllä mä sanoisin, että tää on paras. Ja tässä pysyy vielä sen Mikumi Nadin tyyli, semmonen synkkää räppiä. Surullista, masennus, paskaa, paskaelämä räppiä. Joo. Tää on oikeesti hyvä kuva, tää vitu Pepsodentti naama. Joo. Jei. Tykkäätkää videosta, jos tykkäsitkään. Ja linkki löytyy alhaalta, jos haluatte mennä kuuntelemaan tämän biisin. Ei mitään, tilatkaa kanava, jos kiinnostaa. Teille tulee lisäkin reaktiovideoita joskus.